Mies ja kitara. Kyllä. Hyvää Moikka. päivää. Terve. Päivää. Sittenkö vaan ruvetaan veivaamaan? No ei nyt vielä, ei täällä, älä hosu. Selitä nyt, siis sä oot tullut tämän päivän jännittäviä esiintyjä jo ennen kuin me saatiin sinut tänne eteemme, koska sulla on täällä aika kiinnostavan niminen kappale. Joo. Ja yhtyeenkään nimeä ei löytynyt tatuoituna ensimmäisenkään tuomariston jäsenen nahasta. Ei vielä Epäilen, muutakaan. onko sitä hirveän moneen muuhunkaan vielä leimattu. Ei oo. Kyllä mä oon suunnitellut omaa ihoa sit joku päivä. Mikä Mikä tää bändi on? tää on? Suovala. Se on mun oma bändi. Okei. No niin. Eli sä ei tulit just. tänne härskisti myynnin edistämistarkoituksessa. No tavallaan joo. Se, että vetää omia biisejä, niin se antaa semmoisen tietyn tulkinnan vapauden. Kato. Kukaan ei voi sanoa, että hei sä vedät nyt väärin. Kyllä. Nerokasta. Pärjät sä sen Skeban kanssa vai olisiko jakkara paikalla? Kyllä mä pärjään tän kanssa. Mä uskon niin. Tokihan... No joo, kyllä tää tässä menee. Hyvä. Olkaa hyvä. Okei. Pystyn paljon kyllä ymmärtää, mut mihin paikkaan oikein tyrintää? Mikset halua näyttää mua? Päivä päivältä halvempaa, ajatuksieni haaskausta. Mikset halua näyttää mua? Mikset halua käyttää mua? Hätätapauksessa riko ikkunaa. Muovivasaralla rikot minua. Primitiivisyyttä parhaillaan. Sinun syystä pysyn varpaillaan. Mikset halua käyttää mua? Paikka lunastettu on aurinkoon. Hella kuutosella liian kuuma on. Mikset halua näyttää mua? Kaikki mukaan. Joksa sai sen? Mikset halua käyttää? Hätätapauksessa riko ikkunaa. Muovivasaralla rikot minua. Taot rintaani kipua, sirpaleiksi sydän kirottuna. Kiitos. Yes. Kiitos. Milloin äijän levy tulee ulos? Toivottavasti mahdollisimman pian. Kyllä mun on pakko sanoa, että jotenkin toi tommonen pieni epätäydellisyys tuossa koko matkan varrella liikutti mua ja samalla mun on pakko sanoa, että kova biisi. Kiitos. Tykkäsin tosi paljon. Uppos tämmöiseen herkkään Herkkää kesänaiseen. Muskitto oli hyvä biisi. Nimenomaan herkkää. silmiin. Joo. Mä tykkäsin. Lauloit hyvin. Kiitos. Se on yleensä aina perhana huono merkki, kun joku tulee Aidostuomariston esiin omien biisiensä kanssa. Yleensä kyseessä on ollut joko surkea räpellystä tai surkuteltavaa räpellystä. Ja pari kertaa on käynyt niin, että on tullut oikein tekijä, miehen tai naisen oloinen kaveri kappaleita esittelemään. Ja se kyllä nyt selkeästi loksahdat tähän viimeksi mainittuun kategoriaan. Toi oli ihan kelpo poppia ja mä luulen, että kellään
muulla kuin sillä entisellä Gimma-friendillä, jolle sä oot ton omistanut, niin ei ole sinänsä nokan koputtamista kappaleen suuntaan. Tehdäänkö päätöksiä? Kyllä mä sanoin, että ehdottomasti jatkoa. Kiitos. Jatkoon. Kiitos. Joo. Ei kai sitä ihmettelemään. Tervetuloa teatteriin. Matikka jätti taas Kiitos paljon. Lauri hiljaiseksi. Yes. Kyllä mä oon sitä mieltä, että vaihtelu virkistää. Kyllä. Sä oot erilainen nuori. Kiitos. Mutta lähtökohtainen oletus on se, että sitten teatteriviikonlopussa mennään sitten kerhon säännöillä, niin siinä pitää sitten cover-materiaalinkin sujua. Ja skitta palaa. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos Nähdään. paljon. Moi moi. Moikka. Hyvä biisi. Tää oli kyllä. Jäi heti päähän.